Ohjaus verkko-oppimisympäristöissä osaamismerkki käsittelee sitten ohjaustoimintaa ja ohjausprosesseja esimerkiksi oppimisalustoilla tai nimenomaan opiskelijoita tai opintojaksoja varten rakennetuilla tämmöisillä verkkoympäristöillä, joilla voi olla useita erilaisia toiminnallisuuksia. Siellä voi olla materiaalin jakamista, siellä voi olla vuorovaikutteisuutta, se voi olla osittain joko tämmöisissä suljetuissa ympäristöissä ja osittain se voi olla hyvinkin tämmöisiä sosiaalisen median ja yksittäisten toimintojen yhdisteleviä oppimista tukevia verkkoympäristöjä. Mutta Tiiu, millaisia kokemuksia sulla on tuommoisen oppimisalustan valmistelusta niin, että se ohjaa sitä opiskelijan toimintaa, se design ja toiminnallisuudet ja materiaalin jakaminen? No, minä lähden aina rakentamaan kautta sen opintojakson tai sen oppimisprosessin, mikä on nyt sinne tuotu, niin tuommoista ohjauksen perusrakennetta, joka on kattava. Ja sitten sen jälkeen lähden pilkkomaan sitä pienempin osin. Eli mietin valmiiksi polut yksilöille, ryhmille, pienryhmille, eli kaikenlaisille näille menetelmällisille ratkaisuille, joita sitten olen suunnittellut käyttäväni tuossa oppimisympäristössä. Ja punaisena lankana on koko ajan se, että tämä ohjausrakenne ohjaa opiskelijan toimintaa ja pienryhmän ja koko ryhmän toimintaa samansuuntaisesti, ettei sinne tulisi sellaista ristiriitaa missään vaiheessa. Ja sitten otan huomioon myös sen ohjauksen muutosherkkyyden, eli aina pitää olla valmius muuttaa ohjausta, jos tilanne sitä vaatii. Opiskelijahan yleensä kiinnostaa, että mitä mun pitäisi tehdä ja mistä se tieto löytyy, jota juuri nyt tarvitsen. Ja sitten jos siihen tiedon etsimiseen menee hirveän paljon aikaa tai joutuu katsomaan tunnin mittaisen videoklipin etsiessään 2 minuutin mittaista infoa, niin miten tämmöiset ajankohtaiset asiat, onko tekstit, videot, palstat, mikä sun mielestä on toimiva tekninen ratkaisu tuommoisessa verkko-oppimisympäristössä tämmöisen ajankohtaisen täsmätiedon jakamiseen ja sen äärelle ohjaamiseen? Paras mahdollisuus olisi se, että se ympäristö antaisi mahdollisuuden hakea sieltä hakutoiminnoilla erilaista tietoa ja viimeksi muokattua tietoa ja muutoksia. Mutta yleensä, jos me halutaan, että opinnot etenevät tehokkaasti, niin ihan me tuutorit olemme itse läsnä korostamassa ajankohtaista tietoa, ajankohtaisia asioita, nostamassa niitä siinä ohjausrakenteessa ensimmäiseksi tai päällimmäiseksi. Ja me pyrimme siihen, että emme ota sitten käyttöön liian monta rinnakkaisviestintäkanavaa, että emme opeta opiskelijoita saamaan lisäksi vielä tekstareita ja WhatsApp-ryhmän ilmoituksia sekä sähköposteja. Eli me yritämme sitä myös ohjata ohjauksella opiskelijat hakemaan tietoa siitä vanhasta tutusta paikasta, jonka he oppivat. Okei, eli sulla on ajatuksena, että siinä on rinnakkain niin, että se verkko-oppimisympäristön design ja sisältö ja rakenteet ohjaa opiskelijaa itsenäiseen työskentelyyn, mutta sitä rinnalla tarjotaan myös ihan niin kuin ihmisen läsnäoloa ja kontaktia, ja se ohjaus on niin kuin saatavilla myös muulla tavalla. Kyllä, eli edelleenkään en ole vielä päässyt näin pitkälle, että opiskelijat eivät tarvitsisi opettajaa. No se ohjaus siellä verkko-oppimisympäristössä ei ole välttämättä yhden opettajan ohjaustyötä. Siellä voi olla opettajayhteisö tai oppilaitoksen muutakin henkilökuntaa, opettajatiimi, ja tietenkin sit siellä voi olla niitä oppijoitakin, jotka osallistuu siihen ohjaustyöhön. Mitenkäs tämä roolitus, kenen vastuulla se ohjaus on, ja ketkä sitä ohjaustyötä tuommoisessa verkko-oppimisympäristössä tekee? No, tämä on minusta semmoinen kysymys, joka juuri siinä vaiheessa, kun sitä ympäristöä rakentaa vaikka tietylle kurssille, niin se täytyy suunnitteluvaiheessa jo miettiä huolella ja ottaa huomioon niin, että sitten siinä rakennetussa ympäristössä selkeästi näkyy, ketä siellä on mukana ohjaamassa ja minkälaisissa rooleissa he siellä on. Ja esimerkiksi opettajatiimillä niin tiedetään keskenään, että osallistutaanko esimerkiksi tiettyihin vaikka keskusteluryhmiin tai muihin, vai annetaanko sitä ohjausta yksittäisille opiskelijoille vai millä tavalla. Eli kaikki ne asiat täytyy sopia ja se tulisi näkyä siellä selkeästi. Ja sitten jos me hyödynnetään vaikkapa
opiskelijoiden vertaisohjausta, niin esimerkiksi opiskelijaryhmillä voi olla, että ryhmässä keskenään ohjataan toisiaan, tai sitten ryhmät saattavat opponentoida tai ohjata ryhmät keskenään toisiaan, niin tämäkin täytyisi prosessi näkyä selkeästi niin, että se ei ole satunnaista, vaan se tilaa itsessään, miten se on rakennettu, niin se myös ohjaa tämmöiseen toimintaan. Ja ohjaa sitten myös siihen, että mikäli halutaan myös semmoisia ikään kuin satunnaisia tapaamisia, satunnaisia, ehkä enemmän epävirallisiakin aloituksia ja keskusteluja, niin silloin se edellyttää taas esimerkiksi opettajatiimiltäkin jo rohkaisua opiskelijoilta siihen, että millä tavalla siellä toimitaan. Eli kaikki nämä elementit pitäisi ottaa siinä suunnittelussa hyvin huomioon.